Tuntuuko nyt yhtään viisaammalta? No eipä oikeastaan. Kävelit juuri tiedonportista. Siis yhden Antti Nordinin ulkoveistoksista. Antti Nordinhan on näyttelijä, laulaja sisarusten Reinon sekä Siirin isä. Teos on vuodelta 1992 ja materiaaleina siinä on käytetty graniittia ja diapaasia, joka on tulivuorten magmakiveä. Monet Antti Nordinin ulkoveistoksista sijaitsevat nimenomaan oppilaitosten pihoilla. Tämäkin tässä on Mikkelin ammattioppilaitoksen pihassa.